Hei, mä muistan sen ajan, kun sä olit nuori. Mä olin jo rakastunut suhun silloin. Mutta kunnes jätit irti ja päästit kestä, Paulin alkoin itkemään. Miksi sä jätit mut, äiti? Mut jätettiin ekan kerran. Mitä mä nyt teen ilman sua? Ostin sulle kaiken, mitä tarvisit. Hei, mitä sä tarvisitkaan? Mä aina olin sun vierelläs. Ei se mua haittaa, päässäni on reikä. Jätit sen mulle. Pääni oli ihan sekasin nytten. Jätit mut 3 vuodeksi. Silloin kun mä sain edes rahaa. Sä sanoit, et sä tarvit 500. Tarviin sen rahan. Sanoin sulle sen nopeasti vaan. Sä soitit poliisille ja mä voitin. Sun piti antaa mulle ton